TV-sekoituksen mahtava jatko-osa Lahjaboksi. Tulossa kotiteatteriin. Slapshotamus, non-stopamus, NHL 2001, EA Sports, it's in the game. Pirullisen katala juoni, joka saattaa koko Suomen polvilleen. Ilkka Remeksen huikea jännitysromaani, Ruttokello. On parempiakin vaihtoehtoja. Top Sport. Artesaanileivät. Syötävän hyvää sellaisenaan. Minä en laita näitä kuulemaan. Motivoituneita ja iloisia ihmisiä. Office Help. Toimialapalvelu. Juusto. 10 markkaa. Carols. Chiquita bananeista ja kalafileistä saa eksoottisen aterian. Paloittele kuoretut banaanit kalafileillä. Mausta ja valele sitruuna mehulla. Kypsenä mierassa lämmössä ja tarjolle riisin tai perunoiden kerran. Jälkiruoksi sopii klassinen jäätelöannos Banana Split. Kannattaa kokeilla.